Toukokuun 4. vuonna 1955 Jumala antoi sisarkuntamme perustajille tehtävän rakentaa pieni Kaanaan maa. Maa, jossa Jumalan lupaukset täyttyisivät. Maa, joka säteilisi Jumalan Isän rakkautta. Katumuksen ja sovinnon maa, jossa Jeesus olisi kaiken keskus ja jokainen uusi tehtävä syntyisi halusta rakastaa ja ylistää häntä. Sellainen maa olisi toivon säde pimeänä aikanamme ja todistus siitä, että Jumala elää ja toimii tänään. Kaanaan synnystä ja sen ihmeistä kertoo kirja Taivaan tiliin. Se on rohkaissut lukemattomia ihmisiä kaikkialla maailmassa. Menkäämme nyt kierrokselle pieneen Kaanaan maahan. Sisarkodin portilla suuri lippu julistaa, rakennettu yksin Herran avulla, hänen, joka on tehnyt taivaan ja maan, uskossa Jeesuksen Kristukseen. Taustalla näemme sisarkodin. Toisen maailmansodan lopulla puhjenneen herätyksen ja sisarkunnan perustamisen jälkeen Jumala antoi äiti Basilealle kutsun rakentaa kappeli, jossa hän saisi osakseen kiitosta ja ylistystä. Tehkööt he minulle pyhäkön asuakseni heidän keskellään. Tämän raamatun jakeen Herra antoi hänelle vahvistukseksi. Ensimmäiset sisaremme rakensivat kappelin ja sisarkodin omin käsin. Aloittaessaan heillä oli vain 30 Saksan markkaa. He keräsivät Darmstadtin raunioista tiiliskiviä ja luottivat, että Jumala huolehtisi kaikesta muusta rakennusmateriaalista. Ja hän teki niin. Iltapäivisin kello 3 Jeesuksen kuolin hetkellä vietämme kappelissa rukoushetken ja kiitämme Jeesusta hänen kärsimyksestään ja ylösnousemuksestaan. Äiti Basilea, äiti Marttyyriä ja sisaret luottivat taivaalliseen Isään, josta sanotaan psalmissa 77. Sinä olet Jumala, joka tekee ihmeitä. He saivatkin kokea hämmästyttäviä rukousvastauksia. Riemuiten laulan, Jumala on rakastava Isä ja minä saan olla hänen lapsensa. Vähitellen saatiin hankituksi maa-alueen rakennuksineen uskon varassa ja ilman velkaa, lähes ylivoimaisista esteistä huolimatta. Sitä kutsutaan Kaanaaksi Raamatun luvatun maan mukaan. Riemuvoiton tie. Muistokiviin kirjoitetut Raamatun lauseet äitimme saivat ratkaisevilla hetkillä taistellessaan uskossa Kaanaan valloittamiseksi. Kivet kertovat Jumalan suurista teoista ja tuovat hänelle kunniaa. Mutta vielä suurempi ihme on, että elämme sovinnossa keskenämme. Salaisuus on Jeesuksen sanoissa. Kääntykää, sillä taivasten valtakunta on tullut lähelle. Kun olen rikkonut toista vastaan, saan pyytää anteeksi ja kokea aina uudestaan Jumalan armoa. Jeesus tie ruusuinen herättää kaipauksen rakastaa Jeesusta ja lahjoittaa kaiken hänelle, joka on ensin rakastanut meitä. Yhdessä taulussa sanotaan, kuka on Jeesuksen vertainen? Hän ansaitsee rakkautemme enemmän kuin kukaan tai mitkään muu. Sinut on kutsuttu rakastamaan häntä yli kaiken. Hän on ikuinen ilomme. Kukaan ei ole Jeesuksen vertainen. Hän on ristiinnaulittu Herramme. Hän antaa syntimme anteeksi ja puhdistaa meidät verellään. Hän on Jumalan karitsa, synnin ja saatanan voittaja. Hän on ylösnoussut Herra, ikuinen elämä. Hän antaa todellisen elämän, ilon ja rauhan. Hän on kärsimysten mies, ristinkantaja. Hän on kuningasten kuningas, joka tulee takaisin voimassa ja kunniassa.
Jeesuksen läheisyydessä opimme tuntemaan myös Isän sydämen uudella ja elävällä tavalla. Lapsen lailla haluamme luottaa taivaalliseen Isäämme, joka huolehtii kaikesta, päivittäisestä ravinnosta koneisiin ja tietotekniikkaan asti. Te saatte riemuiten ammentaa vettä pelastuksen lähteistä. Isän suihkulähde on Jumalan ylitsevuotavan Isän rakkauden symboli. Suihkulähteen 7 nimeä kuvaavat taivaallista Isäämme. Hän on lohdutuksen, rakkauden, laupeuden, hyvyyden, kärsivällisyyden, armon ja uskollisuuden Isä. Olemme todella kokeneet, että Herra on laupias ja hänen hyvyytensä ja uskollisuutensa on suuri. Genesaretin järvi muistuttaa Jeesuksen suurista teoista. Se haastaa meitä ottamaan rohkeasti uskon askeleita hänen sanansa varassa ja luottamaan hänen voimaansa. Jordan julistaa Johannes Kastajan sanomaa. Katumus on ilon lähde, se on tie Isän sydämeen ja varma perusta uskollemme ja rakkaudellemme Jeesukseen. Kohdattuaan Jeesuksen Jaakobin lähteellä samarialainen nainen julisti: tulkaa katsomaan, tuolla on mies, joka kertoi minulle kaiken, mitä olen tehnyt. Olisiko hän Messias? Kohdataksemme Jeesuksen meidän on oltava valmiita kuulemaan totuus itsestämme. Tulet tuntemaan totuuden ja totuus tekee sinut vapaaksi. Jeesus on sama eilen, tänään ja ikuisesti. Hän haluaa antaa meille elämän vettä, jos avaamme sydämemme hänelle. Pyhän maan Taaborin vuorella Jeesus kirkastettiin ennen hänen kärsimystiensä alkua. Jos suostumme ristiimme, myös meidän elämämme voi heijastaa Jumalan kirkkautta. Betlehem kertoo Jeesuksen syntymän ihmeestä. Hän tuli maailmaan pienenä lapsena. Hän halusi olla yksi meistä, tulla meitä aivan lähelle, näyttääkseen meille tien Isän luo. Hän, joka syntyi halpaan talliin, on tie, totuus ja elämä. Betlehemin luolan takana on Efrata, joka mainitaan Miikan kirjan 5. luvussa. Tämän päivän Israelissa Efrata on kukoistava juutalainen kaupunki Betlehemin eteläpuolella. Se symboloi juutalaisten rakkautta isiensä maata kohtaan. Täällä haluamme rukoilla juutalaisten ja heidän maansa puolesta. Israelilla on aina ollut erityinen paikka sydämessämme, ja syyllisyytemme holokaustiin on suuri. Astumme nyt Jeesuksen kärsimyspuutarhaan ja hiljennymme kiittämään Jeesusta hänen pelastustyöstään. Jeesus pyytää meitä valvomaan kanssaan rukouksessa. Täällä moni polvistuu kiittämään Jeesusta hänen taistelustaan pimeyden valtoja vastaan. Hänen hikensä oli kuin veripisarat, kun hän rukoili: Isä, tapahtukoon sinun tahtosi, ei minun. Jeesuksen suostuminen Isän tahtoon on rohkaissut monia seuraamaan hänen esimerkkiään ja lausumaan vaikeuksien keskellä: Isäni, en ymmärrä sinua, mutta luotan rakkauteesi. Jeesus kaipaa, että hänen seuraajansa ovat häntä lähellä. Johanneksen evankeliumissa hän sanoo murheellisena: te jätätte minut yksin. Jeesus etsii niitä, jotka suostuvat Isän tahtoon myös kärsimysten tiellä. Karitsan lailla hän antoi viedä itsensä tuomarien eteen syytettäväksi. Oppikaamme hänestä. Jos meitä soimataan tai syytellään, pysykäämme hiljaa.
niin että hän voi muokata meidät kärsivän rakkautensa kuvaksi. Hän kärsi rangaistuksen, jotta meillä olisi rauha. Hänen haavojensa hinnalla me olemme parantuneet. Turhaan minä odotin sääliä, kukaan ei minua lohduttanut. Halveksittuna ja häväistynä, hän voittaa meille kunnian kruunun. Häntä herjattiin, mutta hän ei vastannut herjauksella. Hän kärsi, mutta ei uhkaillut, vaan uskoi itsensä oikeamielisen tuomarin haltuun. Hän kantoi meidän syntimme ristinpuulle, jotta me kuolisimme pois synneistä ja eläisimme vanhurskaudelle. Hänen haavansa ovat meidät parantaneet. Jeesus on ylösnoussut. Hän on voittanut synnin ja kuoleman vallan. Hallelujaa! Ylistys ja kiitos Jeesukselle. Hän toi meille pelastuksen. Kaana on maa, jossa Jumala saa osakseen kiitosta ja kunniaa. Jeesuksen kutsukappelissa vietetään rukous- ja ylistystilaisuuksia sekä sunnuntaisin Jumalan palvelus. Kaikki Kaanaassa kutsuu syvempään uskon yhteyteen Jeesuksen kanssa ja keskinäiseen sovintoon, rauhaan ja rakkauteen. Tämä on tärkeää juuri meidän aikanamme. Kun Jeesus on Herramme ja vuorisaarna ohjeemme, saamme kokea taivaan esimakua. Haluamme tuottaa iloa Isän sydämelle. Kustantamomme julkaisee kirjoja, vihkosia, lehtisiä ja Kaanaan sanoja lähes 100 kielellä. Jeesuksen paluu lähestyy ja hengellinen taistelu valon ja pimeyden välillä kiihtyy. Siksi haluamme viedä sanomaa kaikkialle, missä ovet ovat vielä avoinna. Ich will selbst vor dir hergeben und das Unwegsame ebnen. Ich will es tun. Ich will eherne Pforten zersprengen. Ich will eiserne Riegel zerschlagen. Ich will es tun. Ja, ich will es tun. Sisarkuntamme perustajat äiti Basilia Schlink ja äiti Marttyyria Madaus on haudattu sisarkodin puutarhaan. Äitimme seurasivat Jeesusta ilman kompromisseja ja heidän esimerkkinsä on luonut vahvan perustan työllemme. Heidän kirjallisuutensa on rohkaissut ja siunannut monia kaikkialla maailmassa. To name all my love belongs, most lovely name. 'Tis Jesus, Jesus fills my songs. Jeesusta vain rakastan, kirkkaana soi sydämessäni hänen nimensä, Jeesus. My heart rings with that wondrous song of Jesus, dear name. The sweetest tone I ever found, my Jesus, dear name. Jumala on rakkaus. Hän on uskollinen ja täyttää sen, mitä lupaa. Luottakaamme häneen.